Mitä jos mä teen tämän väärin? Epäonnistun. Mitä jos mä en pärjää enkä pääse maaliin? Aika usein tapahtuukin, että ajateltu linja ei mennytkään niin suoraviivaisesti. Tuli mutkia, töyssyjä, irtokiviä, virhearviointeja, takapakkia, pysähtymistä ja rengasrikkoja. Mutta jos niin käy, se ei haittaa. Välillä on hyvä pysähtyä ja ottaa etäisyyttä siihen, kun kynästä katkeaa kärki ja kahvi kaatuu uudelle paidalle. Liian läheltä tuijottaessa voi erehtyä luulemaan kohinaa merkitykselliseksi. Me on saatu aikaan jotain tärkeää yhdessä, ja se on iso voitto. Jos me harhaudutaan, me korjataan linjat yhdessä. Kun aikaa kuluu, me nähdään tarkemmin. Tuo oli se hetki, kun me tehtiin yhdessä jotain, jolla on merkitystä. Se oli kaunis päivä. Se oli kaunis päivä. Elämäsi tarinoissa jo 120 vuotta. Keski-Suomen osuuspankki.